No kuinka sitten, kun me soitetaan ja tuntuu, että hyvin usein se jännitys meillä se keskittyy tänne olkapäihin ja niin kuin sitä alkaa tuntua, että asiat ei suju, tuntuu, että niin kuin kädet ei liiku sieltä niin kuin pitäisi tai alkaa tuntua ikävältä, niin tietysti on monia semmoisia niin kuin ennakoivia harjoituksia, mitä voi tehdä, siis semmoista niin kuin alkulämmittelyä, venyttelyä. Ja sitten, jos tulee jotain sellaisia pahimpia kiputiloja, niin me joudutaan muusikkoina välillä kääntymään esimerkiksi joku fysioterapeutin puoleen ja etsimään semmoisia niin kuin harjoitteita, joilla me vahvistetaan lihaksia, jotka on päässeet heikentymään ja sen takia siinä soitossa vaikeuksia. Ja hyvin tyypillistä on, ja muuan fysioterapeutti joskus sanoi, että kaikki yli 40-vuotiaat muusikot kokee sen helposti, että nämä niin sanottomassa sahalihakset täällä, jotka pitää lapaluut kohdallaan, niin jotenkin veltostuu ja tulee helposti tämmöinen pieni etukumara. Ja silloin alkaa tuntua kipuja täällä jossain alkavassa. Ja minä en ole lääkäri eikä fysioterapeutti, enkä puhu sieltä suurella auktoriteetilla. Mutta se on semmoinen haaste, joka meillä on. Ei ainoastaan pianisteilla, vaan mä uskon, että se on myös laulajilla. Ja mä oon tehnyt paljon työtä jousisoittajien kanssa. Ja ne niin kuin samalla tavalla joutuu etsimään sitä vapautta täältä yhä uudelleen. Ja mä oon niin kuin itse todennut, että pianistini, jos mulla on jotain vaativaa soitettavaa, niin mun täytyy niin kuin virittää oma instrumenttini. Ehkä semmoinen puoli tuntia voi mennä siinä, että mä soitan erilaisia yksinkertaisia harjoituksia. Esimerkiksi tämä on muun muassa itse asiassa säveltäjä Johannes Brahmsin kädestä. Hänkin on kirjoittanut 51 harjoitusta pianisteille, jotka ei ole sieltä niin kuin semmoisia sävellyksiä, joita esitetään, vaan nimenomaan semmoisia, missä avataan, paitsi niin kuin vahvistetaan sormia, mutta myös avataan täältä tätä koko kroppaa. Hän on kirjoittanut sitä tämmöistä. Jossa tulee niin kuin tämmöistä suurempaa liikettä mukaan. Tai eikä se ole se liike ole olennaista, vaan se jousto. Että jos sä soitat, sulla on suuri intervalli, tämmöinen säätövälinen pätkä soitettavana, niin sun täytyy joustaa kädestä ja silloin väistämättä niin kuin se käsivarsi myös seuraa jossain määrin mukana. Kuitenkin täytyy välttää semmoista liiallista liikettä, koska se taas väsyttää. Mutta sitten mitä tulee tähän olkapään jännityksiin, niin usein sitten kun mä teen niitä semmoisia yksinkertaisia harjoituksia tai ehkä sitten jotain etydiä, jotain Moskovskia. Mä sanon, että siinä soittaessanikin etsin sitä, että milloin mä olen vapaa. Ja se niin kuin auttaa mua löytämään sen semmoisen fyysisen vireystilan siihen soittoon. Et sitten kun mä oikeasti lähden sitä jotain teosta työstämään, niin mulla on semmoinen olo, että jes, nyt mulla on kontakti tähän soittimeen. Että mä koen sen, että täältä et niin kuin se soitin on jotenkin yhtä mun kropan kanssa. Ja silloin niin kun se on se sellainen hyvän olon tunne ja se tunne, että nyt tämä soi. Ilman sitä niin kun lämmittelyä, verryttelyä, niin helposti on sellainen olo, että mulla on niin kun siinä sellainen taistelupukari, jonka kanssa mun täytyy ikään kuin sitä vastaan tehdä töitä. Et mun täytyy virittäytyä sieltä, että mä oon niin kun yhtä. Että sieltä todellakin tästä mustasta laatikosta, niin kuin professori Uude sanoi, että se on niin kun meidän jatkeemme, mutta musiikki soittaa meitä. Mutta meidän tulee ensin niin kun virittäytyä siihen semmoiseen hyvään tilaan, hyvään oloon siinä sen instrumentin ääressä. Ja silloin se soitto alkaa sujua.